Ja taas auki virka apuosastosta iltaa. Ja sanoitte olla vielä erityisen vittumaisia. Näytämme vielä brutaalimman pilat tässä. Eli eräs oppilas on saanut jostain lipastettua tällaisia erittäin vittumaisen kokoisia arvioita noin 6 tuuman nauloja. Joten ne laitetaan tänne punkan alle. Näin pystyy. Mieluiten perseen kohdalle. Sitten kun oppilas ei ehkä huomaa yön tokkurassa sitä, kun hän painaa perseensä siihen naulaan, niin mitä tulee perseelle aikamoisella voimalla. Sitten jos nauloja sattuu olemaan enemmän, niin näistähän voi tehdä tämmösen ihan kunnon fakiirin sängyn. Saa nähdä miten käy. Tämmönen pieni källi tehdä.